Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Eli meillä on kyseessä Demontologist pelistä demoversio testissä ja peli on hyvin ilmeisesti samantyylinen kuin mitä on Phasmophobia, mutta kuitenkin erilainen. Ja tässä pitäisi ilmeisesti etsiä myöskin kummituksia, tunnistaa niitä ja mahdollisesti sitten tehdä niille jotain, mutta lähdetään tsiikaamaan, minkä moista systeemiä täällä on tarjolla, eli single player tosta, sitten mun pitää käydä täällä ilmeisesti ottamassa kartta, mulla on tommonen Abandoned House tossa mahdollisuutena, sitten onko mulla täällä joku Ectoclass Spirit Box UV-laite. Joo, okei. Okay. Ja easy. Easy varmaan, sillä varmaan mennään. Tää on... Mä vihaan pelata tämmösiä pelejä, varsinkin yksin. Voi vitsi, mä voi vihata. Mä en tykkää yhtään pelata yksin tämmösiä. Elikkä... tsiikataanpa se... Toi kone ei puhu mitään. Tässä on jotain, mutta mulla ei oo. Silloin meikäläisen sanity on ilmeisesti ihan okei okay vielä. Sitten täällä on ensimmäinen tehtävä. Use your tools to detect the type of the ghost and open your tablet to select the ghost type. Optional objectives will be unlocked after everyone on your ghost has been chosen the ghost. Okei. Okay. Case 283. Fabio Castaneda. Even if someone is next to you, it will respond. Hyi saakeli. Kuulostaa todella ilkeällä. Mä en tiedä, mitä työkaluja mun pitäisi ottaa. Ehkä lampu. Okei, lampu sai tällainen niin kuin otsalampuksikin myös. Sitten, olisiko toi kova? Toi on varmaan... Olisiko tää semmonen niinku... Vähän niinku se... Ghostbusters-työkalu, en mä tiedä. Mun mielestä tää näyttää semmoselle. Mikäs toi on? Okei, se on meillä. Se on ilmeisesti... okei, se on meidän auto. Meillä on tämmönen hieno jenkki. Meillä on tuotu tällainen iso teltta tänne tavaroineen päivineen. Mä laitan tän kilven suojaksi, mihin mun sitten ikinä pitääkään mennä. Saakeli. Okei, okay, aggregaatti. Hyi, mikä toi ääni oli? Joo. This is bad. Hyi vittu. Mä löin viluväreitä. Menee todella paljon viluväreitä tällä hetkellä. Vittu mä jännittää täällä. Mä en halua olla täällä. Mennään pois täältä. Jouko. Missä se on? Mikä tää on? Okei. Tää piippaa jotain. Kakkonen. Hyvä, kun ei tiedä yhtään näitä laitteita, että mitä nämä laitteet on ja mihinkä nämä on tarkoitettu. Mut täällä on nyt jotain. Täällä oli. Mihin vittu se meni, hyi saatana. Hyi saakeli, kun menee vilväreitä. Nyt ei ollut kivaa. Nyt ei todellakaan ollut vittu kivaa. Tuo ei ollut kiva. Okei, se on täällä taas.
Mä haluan mennä tonne vittuun. Mä haluan vaan, mä en haluan mennä täällä minnekään. Tää on ihan hirvittävää. Mä haluan mennä täällä hyvin. Mä pelottaa ihan saakelisti, mitä täällä on. Okei. Okay. Tällä mä nyt oon saanut jotain aikaiseksi, niin mua kiinnostaa sillä. Vitsi, tää on vielä iso tää kämppä. Mä en kyllä tykkää yhtään liikkua täällä. Tää on paha. Okei. Magna. Tää kämppä on tyhjä. Hyi, toi... Käytävä on tosi nästi. Haluat täällä kyllä viettää yhtään enempää aikaa kuin pakko. Okei, mekko. Pitäisikö tällä niinku pystyä tekemään jotain tällä työkalulla? Täällä on luita ja kaikkea paskaa ympäri ämpäri. Tää nyt on... Ehkä semmonen, mikä nyt on edes antanut jonkinmoista ääntä kautta merkkiä kautta jotain. Onks mä tuolla käynyt? En. Oh. Mä vihaan näitä kauhupelejä. Mä vihaan kauhupelejä. Ui, täällä on hieno puusepän verstas. Ai samperi, täällä... Okei, radio. Mä en löydä yhtään mitään, mikä niinku hälyttäisi millään tavalla mihinkään. What the fuck? Mikä toi oli? Jeesus. Ei. Yläkertaako ei pääse? Ei tietenkään. Miksi pääsis? Mä haluan pois täältä. Mulla on vähän semmonen tunne. Tuolla on niinku nähty kaksi näkyä periaatteessa. Onko täällä mahdollista saada... freezing temperatures, ectoplasm stains. Mä en ole niinku löytänyt periaatteessa vielä mitään semmoista... Vai mitenkä noi niinku pitää niinku noi... tulkinnat niinku huomata, onko täällä olemassa jotain niinku, jos pannaan tuosta evidence pois ja mennään guide. Most paranormal. Okei. Remember, you can monitor your sanity from the command tent. If your sanity drops too much and you run out of the pills, it's your best interest to leave the place. Aha, okay. Spirit EMF level 5. Since the early ages people have... Niin toi on varmaan se EMF, mutta me ollaan päästy nyt EMF 2 vasta. Me ei olla päästy niinku mihinkään muualle. Some people never shut up. Elikkä Spirit Box on varmaan se semmonen, mikä siinä on se yksi boksi. Boksi, niin jos sitä kuuluu jotain... Okei... Okay. Freezing temperatures. This for smoke. Fingerprints. Ah.
Se on varmaan toi ESG, mikä mulla on. Mutta silläkään mä en oo saanut yhtään mitään näkyviin. Elikkä mä luulen, että tää on se Spirit Boxi. Toi. Heitän toi tohon. Ja sitten otetaan sen toisen laitteen tilalle. Toi. UV-lamppu. Tää UV-lamppu voi olla kova. 81%. Eihän tässä ole mitään hätää. Sinne vaan. Musta kyllä tuntuu, että mun oma järki tässä nyt pian leikkaa kiinni. Mut jos me löydetään sormenjälkiä, niin se olisi aika kova. Okei, tästä huoneesta nyt ei ainakaan toistaiseksi ole löytynyt sormenjälkiä. Mä haluan vittu vaan mennä tänne, tässä on se suuri ongelma. Musta tuntuu, että mä menen ihan liian lujaa. Tässä tulee käymään. Tuossa on ovi, mutta mä epäilen, että tuo ovi johtaa jonnekin vitun... kuinka se nyt sanoisi? Alakertaan tai jonnekin. Mä en halua sinne välttämättä mennä ollenkaan. Johonkin kellariin. Mulla on semmoinen, se on just semmoisessa paikassa, portaiden alapuolella. Mikä toi ääni on? Se on joku kellon ääni. Mennään tänne, nyt kun uskalla kattoakaan. Okei. Okay. Täällä sai valojakin päällä. Nice. Onks täällä valokatkaisija? Oh. Halo, oletko sinä kummitus täällä? Onko täällä kummituksia? Missä sä olet? En mä tiedä, saako täällä puhua. Ymmärtääkö se suome? En mä usko, että ei sä nyt mitään väliä mitä tänne puhuu, kun tää vain puhuu jotain. Mä en oikeastikaan halua mennä sinne alas. Mua pelottaa se sinne alas meneminen. Halo, kummitus. Kuulu mitään. Tää käytävä on vitun nästi. Täälläkään ei täällä enää niinku missään mitään. Mennään taas tänne samaan tilaan. Oi! Oletko sinä siellä? Hyi vittu. Oo! Ah! Mun takakarvat on niin pystyssä, jumalauta. Mun niin kuin siis hiukset on aivan takaa, siis niskavillat ihan pystyssä. Ihan perseestä. Mä en oikein tiedä, mitenkä mä noihin niin kuin reagoittisin, koska no jo tommosia niinku... Okei, tuonne ylös ei pääse. Tää ukko ei osaa hypätä, niin mulla on sitten enää yksi ainut vaihtoehto, ja se on tänne. Mä en halua vittu mennä tänne. Oh, shit. Mä en halua mennä tänne. Tää on paha. Halo, onks täällä kummituksia? Miksi aina joutuu sitten johonkin vitun kellareihin? Täällä on jotain ihan sairasta meneillään. Mikä toi on? Tuo joku maalaus. Mä en oikein tiedä, niin kuin, mitenkä tässä erottaa niin kuin mitään. Oh. Taas kuuluu nästiä soundia. Herra tai rouva kummitus, oletko täällä? Herra tai rouva kummitus. Halo, onks täällä ketään?
Mikä tää homman nimi niin oikein on? Jou, kummituus. Tule tänne. Mä lähden hakemaan lisää laitteita. Mä en oikein tiedä sitten, mä olen nyt nähnyt niin kuin kolme tuommoista tapahtumaa, mutta mä en oikein tiedä nyt sitten, miten mä lähtisin kun se olisi kiva, jos se päivittäisi tähän automaattisesti jotain. Mutta tää vaikuttaa nyt siltä, että toi EMF ehkä on se ainoa, millä mä nyt oon saanut jotain aikaiseksi. Niin voisin tällä. Mikäs mun sanititaso on? 66. Voisin käydä siellä kellarissa tämän vehkeen kanssa. Mä luulen, että siitä voisi olla jotain hyötyä. Tai sitten mä haluan mennä tänne ollenkaan. Enää. Onko se kellari missä? Se on tuolla. Mulla menee ihan järkyttävästi viluväriä. Mä en pidä tästä. Okei, mutta täälläkään ei ole mitään. Tonne taakse ei pääse. Vai onko se siinä, että mä en näe niitä, kun mulla on toi lamppu päällä? Mä en löydä niinku mitään todistusaineistoa täältä. En niinku yhtään mitään. Mistään. Hyvin vitun kaappi. Mä en oikein tiedä millä. Tässä se piippasi silloin sitä kakkosta, kun se joku ilmestyminen tuli. Mut muuten ei mitään. Miksi tää ovi on kiinni? Mä olette jo aukassu moneenkin kertaan. Hyi. Ärsytellään vähän noita kummituksella valoilla. Tai sitä kummitusta. Niin se oli täällä. Se kummitus sillä. Täällä se vittu meitä killisteli tuon takaa. Mikä vittu tää on? Joku saatanan pöytä. Eikä tässäkään, ei täällä näe mitään. Ei yhtään mitään. Me joudun melkein sanoa, että ei täällä ole kummitusta. Mä olen joka paikan roudannut näiden vehkeiden kanssa läpi ja mä en ole nähnyt muuta kuin näkyjä kummituksesta, mutta mä en ole niinku tavallaan törmännyt mihinkään. Voi paska. Se pamahti tuolta pesuhuoneesta se valo. Tuonne ei pääse. Mä nyt ihan tietää, oliko se niinku hyviä ne
tarvikkeet, tai ne mitkä siinä nyt oli ne aloituskamat, niin oliko ne ihan hyviä? Voi vittu. Aina sama juttu. Mulla on nyt vielä sit se joku. Joku, mitä mä en ole vielä kokeillut. Mutta spiritboxiinkin on huudellut joka paikassa. Ja näin. Lähtikää se vaan menemään nyt sitten. Mulla on enää toi. Mikä toi nyt on? Tämä. Mikä tää on? 50%. Näkeekö tällä niinku jonkun läpi jotain? Hey, what is that? Okei. Täältä löytyy jotain. Tällä linssillä. Mikähän toi voisi olla? Onko siinä joku ektoplasmastein? Okei, se luultavasti on se. Sitten se voisi olla ESG Ghost Reaction se yksi. Sitten... voisiko se olla tämä? Koska nyt kun miettii, että siellä alhaalla on se... se piirustus, niin se voisi olla tämä Easel Canvas Drawing. Mene perseeseen siellä. Mä luulen, että se on toi. Musta tuntuu, että se on, nyt se on toi. Nyt lähdetään menemään, koska... vittu, kun menee viluväreitä. Ihan ihon kanan lihalla. Hyi vittu. Jos ajatellaan nyt niinku asia näin, että siellä alhaalla oli se piirustus. EMF ei ole päästy koskaan kakkoselle. Fingerprinttiä ei ole löytynyt, eikä ole myöskään löytynyt kohtaa, mikä olisi kylmä. Spiritboxiin ei ole vastattu, mutta ectoplasma stain löytyi äsken. Ja sitten mä uskon, että se yksi ghosti, joka siinä hyppäsi meidän silmillä aika väkivaltaisesti, niin sehän reagoitti silloin, kun mulla oli se luultavasti toi ESG kädessä. Mä en tiedä, se on tää naama. Confirm. Joo. Minä valitsin sen. Ahaa! Okei. Oi vitsi. Optional objective. Have the ghost blow off the candle. Take a solid photo of the ghost. Find a sitting human silhouette using ectoplasma glass. Have the ghost blow out of the candle. Take a solid photo of the ghost. Millä mä otan niinku minkään kuvan? Eihän mulla ole mitään kameraa täällä. Ei, tämähän on tämmönen piirustustaulu, mutta en mä tarvitse sitä. Mulla ei ole siis kameraa, millä mä pystyisin ottaa mitään kuvaa. Mut sit mä voin katsoa sillä tolla. Tällä yrittää etsiä jotain. Oh, optional. Mä en tykkää tästä kyllä yhtään. Elikkä...
Nyt mun pitäisi palata sinne vielä takaisin. Ja mulla on sanity 35% enää pääkykunnossa. Elikkä ainoa paikka, missä mulle tulee niinku semmonen, että se voisi istua, no se kellari. Se kellarin kämppä siellä. Hyi vittu, mä haluan mennä tänne. Ei. Ei näy täällä ketään. Mä katson tästä läpi vaan, niin se ei ehkä se kummitus mua pääse pelättämään enää niin pahasti. Mä luulen, että mulla ei kuitenkaan tuu piisaamaan niinku toi mun pääkopan sisäinen systeemin. Ei pääse enää niinku siihen, että mä pystyisin sitä. Uff! Nyt on semmoinen tilanne, että nyt meikä lähtee. Nyt mietitään optionaalit tekemättä. Koska mä luulen, että nyt tällä ukolla on enää niinku tyyliin joku 30% tai 25% mielialaa jäljellä. 29. Niin me lähdetään nyt oikeasti vittuun täältä. Nyt on varmaan se hetki, kun voidaan lähteä. Saadaanko me paymentti tästä? Oliko se oikee? Find the correct ghost type. Sitä vittu. Häh? Find the sitting human silhouette using the ectoplasma glass. Okei. Siis se näkyy jossain, mutta mä en huomannut sitä ollenkaan. Wow. Tää oli itse asiassa helvetin kuumottava peli. Siis oikeesti todella kuumottava peli. Mutta nyt meikäläinen kiittää kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa tämän ja oikein hyvää päivää kaikille. Moi moi!